Tänään oli taas vuodossa pelipäivä. Tappara saipa. Tampereella. Oltiin lähdössä peliin kuten aina niin monta kertaa aikaisemminkin. Ja pelikaverina totta kai 13-vuotias poikani. Kuuselan paita päällä ja lähdössä kohti Tamperetta. Mutta sitten tuli joku 13-vuotiaalle niin tavallinen ja ymmärrettävä angstikohta. Ja niin 13-vuotias päättikin, että hän ei ainakaan lähde tänään yhtään mihinkään. No, kysyin sitten noilta nuoremmilta veljeksiltä, että lähtisikö niistä jompikumpi mukaan. Ja 6-vuotias versio, eli meidän keskimmäinen poika, halusi ihan ehdottomasti lähteä mukaan. Eihän hän ollut koskaan aikaisemmin missään jääkiekkopelissä edes käynyt. Toki meiltä kun ei oikein normaaleihin peleihin koskaan voi lähteä, kun ne alkaa niin myöhään ja menee tunti kuitenkin kotiopäin, niin nyt tämä lauantain 15.30 alkava peli oli siinä mielessä ihan täydellinen meille. Ja näin päästiin sitten pojan kanssa matkaa. Ajeltiin tästä Tampereelle ja kyllähän siitä huomasi, että pikkuhiljaa rupeaa varmaan ehkä jännitys vähän nousee. Ja miettiin, että mitä siellä jäähallissa nyt sitten oikeasti tapahtuu. No, päästiin Tampereelle ja jätettiin autoparkkiin ja käveltiin siinä sitten kohti hallia niin vähän kierrettiin ja ihmeteltiin siinä hallia että kuinka iso se Nokia Areena nyt onkaan ja onhan se valtava pytinki. Lähdettiin siitä sitten jonotteleen kohti turvatarkastusta ja puhuttiin siinä turvatarkastuksesta ja siitä että kuinka hyvä se on ettei pääse rosvot sisälle kun on tällainen turvatarkastus, niin on turvallista sitten katella jääkiekkoa. Kun ei ole rosvoja eikä mitään muitakaan pahantekijöitä pääse sisälle. No, pieni miinus siinä kuitenkin turvatarkastuksessa tuli, kun turvatarkastaja meni ja luuli tätä tuota poikaa tytöksi. Ehkä se johtuu pitkistä hiuksista tai järjestyksen valvoja hän fiksusti pyysi anteeksi ja kehu äärimmäisen tärkeitä tapsupipoa, kuinka se on komeen näköinen. Ja niinhän se on, tapsupipo me noustiin sitten raput siitä niin sanotusti ovista kattojen vasemmalta, eli siihen suuntaan, jossa on se tapparan ständimyymälä, ettei ole tappara kauppa, vaan ständimyymälä. Ja siinähän on se äärimmäisen mukava kauppamies, jolta muutama viikko aikaisemmin noin tapsupipotkin on ostettu. Hänen, siinä taas tervehti ja katseltiin siinä kaikkia tapparan fanituotteita ja kokeiltiin kiekkoja ja ihmeteltiin, että mitäs kaikkea täältä oikein löytyy. Mutta isän lompakon takia oli ihan positiivista, että tällä kertaa riitti taas vaan pelkkä tapsupipo. Ei tarvinnut hankkia mitään uusia, koska kaikkein parashan on jo omassa päässä. No, ei mitään suunnistetaan kohti fani katsomoa huukin läpitte ja jää reunaa. Ylivoimaisesti selkeästi tärkein hetki koko alkusoussa oli alku, se on ihan alku. Toki valosouti ja musiikki ja kaikki muu oli hienoa, mutta kyllä kaikkein tärkein juttu oli se, kun Tapsu tuli jäälle ja sai seurata sitä, kun Tapsu kiertää kenttää. Vähän ehkä harmitti, kun ei Tapsu huomannut, tai ei tullut siihen Plexin läkelle, mutta sehän on ihan ymmärrettävä, ei Tapsu aina kaikkea välttämättä huomaa. Ja sitten alettiin jo odottaa sitä, että peli käynnistyy ja peli jaksettiin katsoa tosi hienosti koko erä, ihan pari kertaa vaan mainitti, että paljonko on aikaa siihen, kun päästään hakemaan jäätelöitä, jotka iskä oli luvannut ostaa ensimmäisellä erätauolla. Yritettiin kauheasti yhdessä taputtaa ja laulaa kaikkia kannattuslauluja sinioranssien mukana, mutta kuten Markuskin on monta kertaa sanonut, niin ei se haittaa, vaikka ihan nappiin meniskään, niin ei se meitäkään haitannut. Se meni niin kuin se meni ja kaikilla oli mukavaa, se oli tärkeintä. Ja sitten se vapauttava erätauko summerikin jo soi ja päästään lähtee hakemaan niitä jäätelöitä. Oli yllättävän ahdasta kulkea Nokia-areenassa, vaikka siellä ollut kuin se vähän yli 5000 ihmistä vissiin, siitä huolimatta oli aika paljon väkeä liikkeellä. Mutta päästimme sinne jäätelökioskille asti. Yllättäen tällä kertaa jäätelökioskille oli pidemmät jonot kuin kalja kauppaan, että sinänsä aika hassua, mutta me maltettiin kyllä odottaa ja päästiin sitten itekin kertoa mukavalle myyjälle, että mitä me oikein halutaan, että kaksi jäätelöä. Sittenhän se myyjäkin meiltä vielä kysyy, että otatteko kastikkeita, ja no, mä en ottanut, mutta poika sitten kysyi siltä myyjältä takaisin, että mitäs kastikkeita on saatavissa, ja myyjä sitten tuumas siihen, että mansikka, suklaa ja kinuski, johon poika sitten vastasi, että hän haluaa sen mansikka suklaa. Vähän aikaa se myyjä ihmetteli, mutta ei se mitään kaikki meni ihan hienosti, sieltä tuli mansikka ja suklaakastikkeella sitten jäätelö. Ja muistihan se myyjä kehua komeita tapsupipookin ja kertoi semmoisen salaisuudenkin meille, että hän on tapparan kannattaja. Siitä me sitten palailtiin kohti seisomakatsomoa, mutta ei tällä kertaa ihan sinne jää reunaa, vaan nyt mentiin sinne ylös. Ihan sen takia, kun sitä ei ollut kuin pari minuuttia erätaukoa jäljellä ja jäätelöt oli vielä syömättä, niin täytyyhän ne jäätelöt syödä. Ja sitten sen aikaa, kun erän alusta, kun jäätelöä poika söi, niin hän sai istua siellä katsomossa, vaikka se isoma olikin kyseessä. Mutta ehkä siinä jäätelön aikana niin tärkeämpää kuin se jääkiekko, niin oli se jäätelön syöminen ja kuuselan paidan pitäminen puhtaan. Mutta sitten kävi hakemassa lipun siinä just ennen kuin erä alkaa, niin haettiin, hain sieltä yhden lipun sinne ylös ja olihan se aika moista riemua, kun aina pelikatkoilla sai heiluttaa lippua ihan innokkaasti ja vähän siinä ehkä iskeäkin väillä osuu se lipun varsi, mutta ei se paljon haitannut. Kyllä siitä selviydyttiin hengistä, mutta aika semmoista sopivasti joutui ehkä valvoin sitä lipuheiluttamista. No, toisella erätauolla sitten sovittiin, että käydään siirtymässä sinne takaisin tonne jään reunalle, että päästään kattoon sieltä jään läheisyydestä sitä peliä uudestaan, koska se oli sieltä näki kuulemma paremmin kuitenkin kuin sieltä ylhäältä ja no ei mitään, mehän mentiin sinne ja mukavahan siinä oli jutella erätauolla sitten muutamien tyttöjen kanssa, jotka kanssa oli tullut tapparan peliä kattoon ja laulaan sitten taas näitä kannatuslauluja sun muuta ja oltiin siinä ja seurattiin peliä ja olihan se hienoita että tappara meni ja voittikin ottelun vielä. Vähän toki pisti harmittamaan se, että Saipa sai tehtyä vielä se yhden maali. Mutta isoin harmistus tässä vaiheessa oli ehdottomasti se, että tapsua ei ollut vielä näkynyt siinä meidän lähellä. Pojalla ehkä jopa meni vähän siihen se koko erästäkin osa, että seurattiin vaan sitä, että missä tapsu on, että koska se tapsu tuli sinne meidän katsomoon, mutta ei tapsu kerinyt koko pelin aikana siihen meidän katsomoon. Seurasin sitä sen verran, että tapsu oli sieltä fanikatsomusta kattoi vasemmalla puolella hallia. Ja kun peli loppui, niin olihan se mukava jäädä seuraamaan, kun siinä Heliankko tuli siihen tervehtiin vielä meitä faneja. Ja sitten iso juttu oli, kun Heliankko meni ja teki kuperkeikan. Se kyllä muistetaan pitkään, että Heliankko kävi tekemässä kuperkeikan siinä. Meidän fanikatsomon edessä sitä ihmetetään, kuinka jäällä pystyy tekemään kuperkeikan niin, että se ei satu siihen. Voisi Helianko joskus vastata, jos viitti. Mutta sitten kun peli oli loppunut, niin lähdettiin käveleen pois sieltä sitä vasempaa sivua pitkin, koska tapsu oli ollut siellä loppuvaiheessa peliä vasemmalla puolella katsomossa, niin ajateltiin, että jos vasemman puolen kautta lähdetään kiertämään oville, niin todennäköisesti löydetään se tapsu sieltä jostain kohtaa. No päästiin siihen pitkälle käytävälle, niin eihän me sitä tapsua sieltä löydetty eikä nähty, mutta sitten huomasin jossain niistä ovista, että tapsuhan on siinä vielä siinä niin sanotusti hallin puolella, että se ei olisi tullut vielä pois sieltä hallista. Ja siinä oli valvoja edessä ja sanoin pojalle, että katso tuolla se tapsua. Ja poikahan juoksi ihan onnessaan sinne tapsun luokse, kyllä. En mä tiedä, pitäisikö järkkäreiden estää lapsia pääsemästä tai ketään pääsemästä sinne hallin jälkeen, kun peli on loppunut, niin sinne jään puolelle, mutta ainakin tämä järkkäri katsoi pelin tilanteen hienosti ja huolehti siitä, että poika pääsi sinne tapsun luokse. Ja Siinä kun pääsi sitten tapsun viereen seisoa ja ottaa valokuvia, niin kyllä sinä tota isälläkin meni tunteisiin, kun näki sen pienen lapsen ilon siitä, kun pääsi tapsun luokse. Ja varsinkin sitten siinä vaiheessa, kun tota poika pääsi halaamaan tapsua, niin kyllä siinä melkein tuli tippa iskänkin linssiin, että kuinka tärkeää ja merkityksellistä, voi tosi iso juttu oli kyllä se, että tapsu siellä oli ja että pääsi tapsua halaamaan. Ja varmasti tästä lähtien joka kerta kun peliin lähtee, niin iso juttu on se, että pääsee halaamaan tapsua. Se siitä niin kuin puheesta, että maskotilla ei olisi mitään merkitystä, niin kyllä sillä on iso merkitys pienille lapsille. Ja sitten se tärkeys siihen, että nähdä se vanhempana se lapsen ilo niistä lapsen silmistä kun se on päässyt halaamaan tapsua, niin se on ihan käsittämättömän hieno hetki. Kiitoksia kaikille, että kuuntelitte ja pistäkää kanava tilaukseen.